Vittu olis testissä tämmönen webbikamera trustin. En mä tiedä minkä laatunen tää nyt sitten on. Tää on oikeestaan aika paskaa laatua, koska tää on nauhoitettu Manikamista. Manikam on paskaa. Ja mä en jaksa säätää ääniasetuksia. Mä tiedän, että mun äänen laatuni on täyttä paskaa. Ja mä en halua headsetillä nauhoittaa, joten ihan vitun sama. Tämän videon tarkoitus on kiittää kaikkia. 500! 50! Vitun 5! Paskakasa, jotka ovat subscribeneet tämän paskan kanavan. Kyllä, puhun nyt Ville321 kanavasta. Teen tämän videon, koska vittu on paska peli. Ei näin. Ei näin, vaan siis, koska ihmiset on huutanut, että neiten näe, mä haistan vittu, no vittu. Nyt se on sitten tehty. Ei sille enää voi mitään. Tosin mun naama kyllä näkyy muualla. Esimerkiksi Rampen kanavalla on näkynyt mun naama. Rampen streameissä on näkynyt mun naama. Vittu. Vittu räjähtänyt olla. No, siis täällähän ei ollut mitään virallista tarkoitusta tällä videolla, kun vaan tylsistyksissäni tein tämän videon. Vittu mä oikeesti en ymmärrä, miksi mä sanoin tämän. Tein tämän videon. Mä vihaan sitä, kun ihmiset sanoo sille. Mutta jumalauta, sitten. Niin, tein äsken Doom-videoita tossa ja en sit jaksanut tehdä lisää, niin ajattelin sitten, että tehdään sitten tällainen, kun on kerran tällainen hieno pyöreä luku tossa. Subbaajia. Kiitos vaan kahvista. Ja kaikille. Ja äsnekaa paska. Ja tulevaisuudessa ehkä tulee Bullet Stormia. Hetkinen, mulla on tässä Steam auki. Kuitenkin löytyy noita pelejä tuolta. Oho, missä se on? Siellä on Bullet Storm. Kivasti löytyy sieltä. Siellä on koko versio. Täällä on kaikkea muutakin kivaa, mutta ei jaksa tehdä videoa. Sonic CD:stä mun piti alkaa tekee. Mutta saa nyt nähdä sitten. Ei ihan mennä korna. Joo. Kattoo nyt, laitanko mä edes. No joo, ehkä. Turha taas on kattoo, niin laitanko mä tätä YouTubeen. Havitan tämmöstä. Kiitos. Joo. Ei tässä muuta. Elämä jatkuu. Ja minä nukahdan kohta. Joo. Terve.